sitten siihen. Mutta nyt hyvä yleisö, liikkeellä Tapio Puikkonen, Pikku Liisa eli Valmet 505. Osata myös ajaa. Jos ei lähde, voi ottaa uusiksi. Ja näin, komea. Ja näin liikkeelle lähtee Ville Koivuniemi, maatalousyrittäjä Viljakkalasta. Hänen ajokkinaan on Blue Monkey Ford 5000. Tuossa lavetissa on paljon muuta automatiikkaa, sähkötekniikkaa, millä valvotaan tuota kulkua ja tarvittaessa lavetti voi pistää kaikki jarrut päälle. Mutta hei, nyt ei laittaa kaikkia jarruja päälle, nyt laitetaan kaasupohjaa, se on Tapio Puikkonen ja Pikku Liisa. Näin Tapiokin ottaa ihan merkitystä. Hei, lupa annettu liikkeelle Ville Koivuniemi ja Blue Monkey. Miten hän kävi?